Kulttuurin huima tarjonta jatkui edelleen vahvana, vaikka vuosi kääntyi loppua kohden. Hyytävässä lokakuun illassa Samppalinnan maauimala tarjosi puitteet visuaalisille vesileikeille. Kansainvälinen nykyteatteriesitys kertoi antiikin tarinan Eurooppaa tavoittelevasta Zeuksesta. Kirjallisuus ja sanataide olivat merkittävässä roolissa. Syksyllä kuuluisat suomalaiset kirjailijat kertoivat, miksi ja miten heidän kirjansa ovat syntyneet. Turkulaista kirjallisuutta käännettiin myös muualle Eurooppaan levitettäväksi. Logomossa hellittiin skifin sekä elektronisen musiikin ja taiteen ystäviä Star Wars-minifestivaaleilla. Yleisölle näytettiin myös kulttuuripääkaupunki Turun järjestämän suuren mediataidekilpailun parhaimmistoa. Koko turkulainen teatterikenttä oli vahvasti mukana ohjelmassa. Täysin uudenlaisen näkökulman toi syyskaudella Kolmas tila. Tarina alkaa korpin, aasin ja koiran monologeilla. Ja me seuraamme eläinten kautta ihmisten historiaa, kunnes sitten ihmiset astuvat keskiöön ja lopulta sitten taas eläimet astuvat keskiöön. Eli tavallaan me kuljemme eläinten kautta tietyn historiallisen jakson tässä näytelmässä. Ilman eläimiä tämä kulttuuri, tämä sivistys ei olisi ollut mahdollista. Öisiä matkaajia hemmoteltiin erikoisella tavalla. Turusta lähteneisiin yöjuniin kiipesi tuutulauluja laulava kuoro. Hyvää iltaa. Iltaa. Saammeko tulla sisään? Esittää ja kuvata teille henkilökohtaisesti esitetyn tuutulaulun. Toki. Yrittämään mukavasti matkan kulkua. Kiitos. Kiitos. Samoin. Kuten kaikkia suuria asioita, myös kulttuuripääkaupunkivuotta vastustettiin ennen kaikkea ennen vuoden alkamista. Vastustus kohdistui niin pieniin yksityiskohtiin kuin suuriin kokonaisuuksiin. Se on tosi tärkeää, että on vastusta. Jos meillä ei olisi vastusta, me ollaan tehty mitään niin kovin kiinnostavaa. Ja tavallaan niin täytyy ymmärtää, että osittain se, niitä efektejä, kun mä tutkin, niin nehän lähtee myös siitä, että tätä vastusta on. Se, että me käydään keskustelua siitä, mikä on hyvää kulttuuria, mikä on huonoa kulttuuria, mikä on kiinnostavaa, mikä ei kiinnostavaa, mikä on hyvä satsaus, mikä on huono satsaus. Tämä on itsessään arvokasta. Että kyllä mun mielestä tätä vastustusta pitää juhlistaa. Suurikokoisia vastustajia liikuskeli Turun linnan ympäristössä lokakuun yössä. Valtavassa ulkoilmatapahtumassa jättinuket esittivät ikiaikaisen tarinan hyvän ja pahan taistelusta. Tapahtuman teki 400 hengen kansainvälinen taiteilijaryhmä yhdessä yleisön kanssa. Kulttuuripääkaupunkivuoden tekemiseen osallistui kaikkiaan yli 15 000 tekijää, taiteilijaa, tuottajaa ja vapaaehtoista. No. Olisi yliliikkuvat nivelet. Pääsisin pieniin laatuihin. Logomon lavalla pistettiin jalalla koreasti yhden viikonlopun ajan ja nautittiin sadonkorjuusta riehakkaasti tanssin, laulun ja leikin parissa. Festivaali esitteli nykykansan tanssin ja musiikin kirjoa ja sitä, kuinka urbaani kaupunkilaisuus kumpuaa talonpoikaisista juurista. How do you do?
yleisö innostui pienoisoopperamediosta ja se sai huippuarvostelut. Medio esitettiin vanhassa elokuvateatterissa. Erikoisessa mustassa pörssissä Turun VPK-talolla tieto vaihtoi omistajaa. Suomessa ennennäkemättömässä tapahtumassa yleisö sai keskustella eri alojen asiantuntijoiden kanssa puolen tunnin ajan 1 euron hinnalla tai salakuunnella keskusteluja radion välityksellä. Suomalaisille sopivasti keskustelun aiheena oli hiljaisuus. Tästäkin, kun tämä menee radion kautta, niin tästäkin osa sitten häipyy tuonne avaruuteen radioaaltoina ja siellä sitä no voi huomenna kuulla jossakin tuolla ulkoplaneetolla, siellä ei taida olla kukaan kuuntelemassa, mutta 4 vuoden kuluttua niin tätä meidänkin ääntä voi periaatteessa joku korkeampi sivilisaatio tuolla lähitähdillä, mitä me paljalla silmällä nähdään tuolla, niin jos siellä on joku, niin voi kuunnella tätä keskustelua.